Sitten me kysyttiin, että onko me tällä, niin sanoin, että se on jäällä, että se on keskellä järjestelmä. Että on muuten kevyempi maasturikin, että tulee sillä vai. Se oli aivan siellä oikeasti ihan keskellä järviä. Painava, koska se oli vaan niin kuin tuota vettä jään päällä, että se oli niitä huutattavia. Se ei ole aivan niin kuin sinne järven pohjaukkoon. Niin. Sitten ei ole saanut täällä käyntiinkään kuitenkaan, kun edisin on hajonnut. Ja oli tällä aamulla toinen vinssi siinä oli, että oli kaksi pukkettia. Ja väkipyörä, mistä meni näin sen toiselle vinssille ja sillä vetiin. Ja sanoin, että se oli tullut sieltä jonkun matkaa, sitten se oli pysähtynyt ja sitten oli mennyt ajeria poikki ja kaikki alkanut hajoilemaan, että laitetaan toinen vinssi siihen vielä kaveriksi. Jaa. Nyt käsijarru varaa saada, niin huilautan tuonne sen.